toisen kerran, kun sä oot myöhässä. Se on ihan vahinko. Toisen kerran, kun sä oot myöhässä. Se johtuu ihan olosuhteista. Bussi hajosi, jotakin sen tapasta. Mut kolmas kerta, kun sä myöhästyt, silloin mä uskon, että sä teet sen ihan tahallaan. Voiks mä tulla? Somebody? Anybody? Nobody? Hei, mä tuun pian! Hei, hyvä Anna, että sä tulit. Mä aivan pelästyin, että mä pääsin kysyyn sulta, miten sun nuo edelliset matikan kurssit on mennyt ja mitä tavoitteita sulla on nyt tälle viimeiselle kurssille? No ihan hyvin on mennyt ja varmaan samaan malliin koetaan jatkaa. Pitäis varmaan tehdä suullaa. Älä käy maanantaina. Keskiviikko-iltapäivä. Niin, no sekin keskiviikko. Tai kun ei ole. Mitä me kahdesta? Niin, no en mä tiedä. Sovitaan niin, me on siellä. Joo, ei se on siellä. Joo, ei siinä voi olla aika hyvä. Okej, oppilaat. Idag har vi svenska och lite engelska. Så skriver svenska. Här, flickor, girls, please stop talking. Okej, vi ska börja sidan 15. Okay, girls, please stop talking together. So, you haven't done homework? No. Okay. No. Good, Vera. Where is your book? I don't know. You don't have book. Sorry. Okei. Meitähän on tänään aika vähän. Taitaa olla flunssa-aaltoa liikkeellä. Joo. Mennäänpäs näihin rotutiedotteisiin. Ruotsi 1.2 on siirretty luokkaan 403. Ai niin tosiaan, tämähän olikin näille 12 vuosikurssille. Seuraavaksi. Jaha, hei vaan. Moi. Ja aapivideosta muistakaahan sitten ajoissa palauttaa rehtorille versiot. Hei, niin minkä päivän niiden pitää siis olla valmiina? Katsotaan. Ja kuule, nyt en osaa sanoa. Tarviipa selvittää asiaa. Joo, tarviipa selvittää. Hei, mulla on pää kipeä, niin... Jaa. Joo, ilman muuta. Voidaanko me muuta? Niin, kun meilläkin on vähän. Joo, ei se mitään. Joo. Hei vaan, hei. Moi. Moikka! Hei. Hei vaan. Moi! Moi. Mä kävin eilenkin, kun mulla on ollut pää kipeä silleen, että... Joo. Skopuranaa. Joo, mikäs se sun nimi nyt olikaan? Anna Manninen. Anna Manninen. Joo. Ja miltä sä olit tokalla vuosikurssilla? Abi. Abi, joo. Luokka noin. Ja C-luokalla? B:llä. Joo, niitä oli teillä terveystarkastukset silloin. Ykkösellä, niin olit B-luokalla. Joo. Joo,
Niin, mikäs se sun vaivaa? Niin, tosiaan, että pää on kipeä. Pääkipua, joo. Joo, no, miten, onko sun rokotukset ihan kunnossa? Pitäisi olla, mutta siis ihan vaan siis pää on kipeä. Joo. Että jos vaikka jotain säätelyä sieltä. Ok. Ja mitäs sitten sä seurusteleksä sä? Joo, tosiaan siis, olisiko ihan buranaa Joo, esimerkiksi? mulla olisi tuolla ois joo, noita laastareita. Että, No, voin ottaa vaikka niitäkin sitten. Että... joo, mä haen sulle Joo, siitä. okei. Joo, kiitos. Jaha. Fysiikkaa sitten tänään. No. Mitäs tänne? Joo, aloitellaan. Täällä on tää kappale, mitä tää karvanen käsi sitten työntää. Sitten täällä on tää komponentti, mikä kaatuu niinku illan viimeiset hitaat. Joo. Sieltä lopettakaa puhuminen. Ja täällä on tosiaan tää karvanen käsi. Että voitte tehdä vaikka tehtävät, niin kai se sillä sitten menee. Hei Taksa, voiko sä auttaa meitä? Jaha. Joo, niin. Täällä. Me ei tajuta, että kuin tää menee tää voimanuoli tässä. Niin... Joo, mä kato ton sitten vaan tonne kuule tän. Tässä on tää tangentti ja sitten laittaa sen voimanuolen ja karvanen käsi liikuttaa tätä kappaletta, missä menee toi komponentti tuosta. Selkeninkö teille? Joo! Selkeninkö teille?